Jaahas, hyvät ihmiset. Olis tarjolla kyllä nyt taas Tammelin että Holman poikien nelinpeli. Kyllä. Oi, mikä seivi. Se on sisällä. Joo. Petteri Vänttinen on tossa musta. 1-0. Vänä on todella kuuluisa siitä, että hajottaa jänteitä ja palloja. Apinarraivovoima iskulyönnissä. 2-0. Ei ollut leveä. Siellä on tyhjää. 3-0. Tää alkoi hyvin tää peli. Poikien osalta. Oi. Mitä me nähdään? Tuliko videolle? Oi, jumatsukka, mitä se Arto siellä tekee? Tää on 5-0, 4-0. 1-4. Jumakauta, miten hieno seivi. Ja poka isku. 2-4. Hyvin tuli väliin. 5-2. Seitsemän kaksi. Tuo hyvä pallon menossa. Kaikki elementit melkein käytiin läpi. 3-7. Oi. 4-7. Viisi kahdeksan. Yhdeksän kuusi. Oi, mikä pallo! Voi jumatsukka, mikä pallo! Ai, harvoin näkee noin laadukasta verkkopalloa.
Ai, sieltä tuli Tammeliini hieno rysty. Jumakauta, mikä pallo meillä oli äsken. Haisaa! Eiks ne ota taukoa vai? Ottaa ne taukoa, sitähän minäkin. Ai, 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 ai. En oo vielä sulattanut tätä yhtä pallon hienoutta vieläkään. Olihan hieno. Nyt on muuten tässä erässä, tässä pelissä hyvä. Okei. 7-11. Ai, hieno. Tyypillinen mixti lyönti tai sellainen nelinpeli lyönti. Oh, sieltä se tulee taas. Oi, voi että. Arto. Mitä me nähdään? Bakom ryggen. Ei hitto. 15-8. Yhdeksän viistoista. Kroppaa. Aika kroppaa tuli kyllä. Kuusitoista yhdeksän. Kymmenen kuusitoista. 11-16. 12-6. Oli hieno syöttö, leveeksi menee. 14-16. Siellä ei ole ketään. 17-14. 14. Nyt lens maila. Toi on erikoista. Toi on erikoista. Mitä? Sama kuvio. Jumakauta. 18-14. Alkaa olla pikkuhiljaa erä viimeisiä palloja. Kenties. 15-18. Tuolla pelataan hyvä nelipeliä myös. Raninen. Lauri. Sitten Jan Salmela ja kuka se nyt kaveri onkaan. Hyvät ihmiset, 17-18. Jännäksi menee.
Ai. Olisi voinut tehdä ehkä erilaisempi ratkaisu. Nyt tuli tämmönen. Kolme eräpalloa. 10 minuuttia palttiaralla pelattu. Se olisi mennyt leveäksi. Mistä mä tiedän sen? No, mä seison viivalla. Eli tällä ihan suoraan. Hyvä, hyvä. Siitä lähtee toinen erä. Oi, miten hieno kääntö. Oli hieno pallo. Vähän huono kuva. Tai tuo kuva oli taas asettanut vähän huonosti. Ui. 2-0. Foreverissa hyvä olla. Se meni läheltä. Kaveri iski sen silleen, että se melkein osui kaveria etukaveria päähän. Keskelle. Ei mene leveäksi. Se on jo 5-0. Yksi viisi. Oi, Timo. Vad gör du? 6-1. Kaksi kuusi. Ohoi! Eihän tohon olisi kerennyt kukaan. 7-2. Kahdeksan kaksi. Kohta tulee tauko. Oi, mikä pallo tuolla oikealla oli. Kahdeksan kaksi. Yhdeksän kaksi. Ihan kun nää olis luovuttanut. Kolme, 11. Oi, miten hieno. Ai, se oli semmonen kiipeilijä, cliffhanger. Se on 4-12. Näitä ei tuu kuin pelissä yksi. Päivän helpoin näillä. 13-4.
14-4. Siellä nähtiin Timo Holman bravuri. Sieltä tuli dyykkaus. Mutta eivät saaneet pistettä siitä. Pistosta 5. Kuusi 15. Ai, hienosti yrittää. 7-15. Pelataan miesten kaksinpäin C-luokkaan. Mikko Antel vastaan Juho Jätkinen. Antel, Jätkinen, kenttä 1. Rysty, isku, uppos. 9-15. Kymmenen, 15 jo. On se leve. Oho, kato. 16-10. Mitä? Meneekö kolmanteen? Ei, se oli ilmanen piste. Kahdeksantoista, 12. Vielä on pieni mahdollisuus pojilla. Ai, mikä pallo tuolla. Huh. Se ei edes yritä. Jaha, alkaa olla viimeisiä palloja vai? 19-13. Nyt onkin 14-19. Kuusi ottelupalloa. Huon Rahol sanois. Erä ja tämän ottelu viimeinen pallo. Niin kuin se oli.